Eli tosiaan, me ollaan saatu Fortnite uusi siten. Mä en muista tätä itemin nimeä, mutta se näyttää tältä videolta. Ja se antaa ilmeisesti shieldi tai HP, en mä tiedä. No siis tää item tuli jo varmaan joku 5 päivää sitten, mutta mä en oo pelannut Fortia, niin käytännössä tää on mulle uusi siten. Joo, ei tästä nyt varmaan muuta. Mikä tää skin on? Missä mä oon saanut tää? Ai, en mä tiedä, tää on ihan hirveän näköinen muutenkin. Just tosta ottaa jotain Fortnite item shopista käytä tää koodi realmakko. Okei, pitkästä aikaa Fortia. Pelaa kohe enää kukaan tätä peliä. Nyt pitää toivoa, että täällä on oikeet pelaajia. Tää on kyllä rankki, niin kyllä täällä varmaan on. Katsokaa, miten sairas vaan edittää. No minne se hävisi? Miksi tää hajoo? Okei, jälkeen on tutkinut koko mappia, mutta ei sillä ole mitään väliä. Ei tuollisen voi olla mitään kiinnostavaa. Mennään Fencing Fields. Mä en edes tiedä, mikä tää paikka. Et sä lähde karku. Miten mä sain tapon? Mä tapoin 110 metriä rifleä. Mulla ei sulle rifle. Hyvä Fortnite. Tän takia varmaan kukaan enää pelaa tätä peliä. Okei, mä sain se. Blueberry Ridge, eikö mikä Fitch? Jou, mitä? Tää on ihan sairas sitten. Ja tää antaa vielä tää efekti. Venä. No nyt me lähettiin korkealle. Me saadaan ilmanen tappo tästä. Minne säkin luulet lähtöä? Siis... Onks tän inventorinen näitä? Ja sit tänne tulee joku toinen. No, tää ei voi rakentaa tai mitä? No mikä sä nytte mulle? Miks tuolta tuli tyyppi? Okei, mä rehellisesti uskon, että nää voi olla oikeet ihmisiä. Kukaan pelaa näin tyhmästä. Hei. Peter Griffin. I'm joking! That was fun! Mitä? Okei, tää on bottilekin. Oh, mä sain tähän. Suiskuta sitä. Hi, sister. Nonnii. Mulla on 5 luoti. Miten tää sai tälläsen tänne? Bruh. Siis... Kuka tää ja mitä tää yritti? Siis... Sä vaan räjäytit itse sinne, mitä sä yritit? Siis toi on mun flowferi biz. Siis... Mikä tää haulikko on? Jää. Okei, mä meinasin just tippua tällaisesta kohdasta, mitä meninkään sanomaan. Siis... Jaksa tätä peliä. Okei, klassikort. Täältä saa sairaskartti. Okei, tänne tulee pari tyyppiä. Nää jää mulle. Tiedättekö miksi? Koska mä oon tapaikin kuningas. Mitä sä teet? Jäi kiitti, kun avasit mulle tällaisen. Ja nyt mun pleikka huutaa taas vähän kovaa, mutta ehkä puhdistaa tää. Mitä? Mitä sä teet? 360? Minne sä häviset? Minne sä lähet? Jää! Ja come on! Avaa se! Tää avaa tää samalla tavalla kuin skumppapulla. Mitä tää? Tää on ihan sairaan huono ase. Okei, mitä mä teen? Mitä vittua mä teen? Aha. En mä missaa. Oho.